Innova Disc Golf Park, luonnonmukaista liikuntapaikkarakentamista. Frisbee Golf on Suomen nopeimmin kasvava laji. Frisbee Golf tarjoaa elämyksiä kaiken ikäisille ja tasoisille liikkujille. Innova tarjoaa ratkaisut Frisbee Golf-radan perustamiseen, alkaen suunnittelusta aina radan avajaistapahtumaan. Frisbee Golf-radan suunnittelu on ammattilaisen työtä. Ratasuunnittelija tuo arvokkaan panoksen radan perustamisvaiheessa ja ottaa huomioon hyvän radan vaatimukset. Ammattimaisella suunnittelulla Frisbee Golf-radasta saadaan turvallinen, monipuolinen ja mielenkiintoinen liikuntapaikka. Frisbee Golf-radan muodostavat maalikorit, heittoalustat sekä opastejärjestelmä. Disc Golf Park kokonaisratkaisu tarjoaa valmiin liikuntapaikan, jossa voidaan pelata itseohjautuvasti. Heittoalustat ja opastejärjestelmä tekevät radasta turvallisen ja käytännöllisen. Frisbee Golf-radan voi perustaa melkein mihin tahansa. Puistoon, koulun piha-alueelle, hiekkakuopalle tai vaikka metsään. Frisbee Golf-radan perustamiskustannukset ovat vain murto-osa muiden liikuntapaikkojen kustannuksista ja mikä parasta, radan voi rakentaa luonnon ehdoilla. Innova Disc Golf Park, luonnonmukaista liikuntapaikkarakentamista.